Toihan on hieno hattu. No niin, Voi kun sulla on safari. hieno hattu. Eikö toi on ollut Anna ihan? mulle. Tää on tosi hyvä. No niin. Nyt kun olemme kokoontuneet tänne. Kenkäkauppias Helsingistä. Mulla on 3. Nythän on kesä. Pitää. Tää ei ollut. Vai onks tää sun niinku käytös vielä? Joo, tietysti ihan tyyliä. Niin. Niin kuin Illekin menee aina töihin. Alessakin on Hyvää huomenta. ihan Helsingissä. Hei, rillit. Tai haulikko. Miten sulla on kivi suussa? Niin, mutta otte, miksi on hammaskiveä? Niin, okei, tää on kivi, tää on hammaskivi. Se on tämmönen. Niin, sulla putos hammaskivi. Sulla putos hammaskivi suun. Niin, nyt se lähti kerralla. Se salahti tuonne. Panna. Nyt kun menee hammaslääkäriin seuraavan kerran. Tukholmassa syötiin, niin Sulla putos hammaskivi. Hammas lähti. Ei oo mun. No tuumaa, venaa vähän. Kerran vielä, Seppo. Seppo, vielä kerran. Kenen hammas sun suusta? Avaa suu. Mulla on ton kokoinen kolo. Ja sen takia mä tsekkasin, että mun on tauet. jotta on rokot olisi hävinnyt, sanoi, että se pitää käydä mun loppuun. Kantaa hammat Eikö mä aion saada takuun duunina sen laittaa? Mutta meillä se säilyttää. Se hammaslääkäri. Iikan tutkimus